No niin, käytin lauantaina syömässä mustamakkara. Ja siitä tuli pikkuinen videopätkä, tai niin pitkä kuin se on, että tämmönen sit mun video tänään. Tervetuloa tänne mustamakkaran syöntikilpailuun. Mä oon 4 eri vuosikymmenellä myynyt tätä ammatikseni ja tää on nyt mun elämässäni ensimmäinen, jota mä näen, kuulen tai koen. Ja meillä on 4 kilpailijaa. Täällä on Gunnar, joka Viro vaan mies, joka on hän on automeikkari ja on ollut aina ruoka-aikana kuulemma paikalla, eli on silleen harjoittanut. Muun muassa Ruissalon rillissä sai 2,7 kiloa ruokaa 8 minuutilla ja 40 sekuntia. Ja kisannut käden väännössä. Ja tässä meillä on naiskauneutta, eli Veera, joka on kisailen lenkkiputiksessa ja huomenna on peli. Ja käden vääntö on myöskin kisavaji. Ja 3 lapsen äiti. Siinä on niin meille naisille tällaista rintaa. Sitten kaurapuuron syöntikisassa on vetänyt 2 kiloa puuroa ja litran maitoa. Ja kun ei tiennyt, että on tämmöinen kisa, niin söi puolikkaan pizzaa ja ison kaljan pohjalle. 40-vuotis päivät on huomenna. No niin, onneksi on. Roberto tuli meidän Facebook-sivujen kautta ja Kuusankosken lakumyyjä sanoi, että on tulema sama kuin tällä hetkellä on vapaa mies. Oliko se nyt sitten silleen, että Pohjanmaalla kisailet Kurikan miehen kanssa mämmisyönnistä myös? Kyllä, keväällä kisaili ja niin söi mietaan alkukalvoista. Hän on antanut nyt sitten pohjalaisittain tasotusta, eli on ampiaiset pistellyt. Niin hän kertoo, että hän autotasolla. Sitten meillä on Henkka, joka on kisannut voimailun lajeissa. Ja hän sanoi, että hän on rakennusmies. Kielletäänkö me kisa alkavaksi vai mitenkäs? Täällä on sitten tämä meidän orkina. Koordinaattori, joka soitti mulle ja kyseli, että mitä tuu. Hei, muuta kuin laitatko kellon vai tivan laittaa? Mä laitan joo. Kuka laskee? Siinä lähetät. 3, 2, 1, nyt. Ja kannustaa saa. Joo. Nopeammin. Vauhtia Veera, sullahan oli nälkä. Veera, paina. Veera! Hyvä syö. Nyt Roberto vauhtia, nämä on kovempia kuin Piatraa. Kun ukojanta voittaa. Vieläkö Gunnarilla on jäljellä? On siellä pari pötköä vielä. Thank you.
Voittotahti. 3 minuuttia. Kunnerilla on melkein lopussa jo. Ei kai se vielä voida. En tiedä, kun 3 pätkää on jälkeen. On joo. On noin vahva miehen kuvio. Kato, hei. Mitä, mikä näy? 3 minuuttia mennyt, kunnari, pistä vauhtia. 3 minuuttia mennyt. Joo. Oliko tämä vasta ensimmäinen kilo, tulee toinen vaihe? Ei, kyllä tuossa jo 1,5 kiloa varmaan. Mikä täällä on tilaa? Kunnarilla on 2 pätkää, Veeralla on 5, Kutakolla on 4, ja täällä on 4. No niin, kuno. Hyvä syö, Veera. Älkää pysty. Toi on kunnarille semmoinen välipala. Ei se liikaa. Sitten palkinnoksi saa, kun on syönyt, niin kilon puhtaamatta. Ei ole pakko tänään ottaa. Riittääkö se Turkua? Loppuutta sai humppilaan kohdalla. Keskustelija on No 4,5 minuuttia mennyt. 10 minuuttia voi aika lähellä. Kyllä, kun on sen alta 10 minuutin syö varmaan. Täytyisi kirittää aika lujaa. Kunnarilla viimeinen, eli toiseksi viimeinen pätkä tuo kädessä. Kunnari, enna paino. Pari pätkyä ja näin. Viisi ja puoli minuuttia mennyt kunnari. Vauhti, viimeksi jäädä. Kunnarihan syö 2 kiloa nopeammin kuin mä sen 1 kilon. Hei, älä mene siihen eteen. Ei, kun pois sieltä nyt. Mä en käynyt suihkussa tänään, sen takia ne ei tuu. Mä voisin sanoa, että ton paperin paino on sitten poistettu siitä 2 kilosta. Ei sillä tietysti syödä. Tarkkaan punnittu kaikki. No niin! Herra, paina! 6 minuuttia 40 sekuntia. 40. Tähän söi kunnari nopeammin 2 kiloa kuin mä 1 kilon. Mun kesti 1 kilossa melkein 10 minuuttia. 6.40 aika. Kuka tulee toiseksi? On kova tuo. Hän on toinen.
Pekka pääsi ei nyt pärjännyt. Miten se Maulo se kannattaa?